Kovan linjan huumepolitiikkaa vetänyt Yhdysvallat lähti lieventämään huumelakeja osavaltiotasolla aivan viime vuoden lopulla. Nähtäväksi jää, ulottuvatko vapauttamisaallon mainingit myös Atlantin tälle puolelle. Ainakin tällä hetkellä vapauden tyyssijänä pidetyssä Hollannissa on pyritty rajoittamaan huumeturismia. Miten turistille käy coffee shopeissa eli mietojen huumeiden kahviloissa? Hollantia on totuttu pitämään maailman vapaamielisimpänä maana ja Amsterdam on kirjaimellisesti sen näyteikkuna. Tosin viime vuosina siellä on nostanut päätään ajatus rajoittaa huumeturismia. Huumeturismin sanotaan lisäävän lieveilmiöitä, kuten rauhattomuutta kaduilla. Kannabisintoilijoiden mielestä aikuisten Disneylandiin on rajoituspolitiikan mukana päästetty luikertelemaan käärme. Vuoden vaihteessa muuttuneen lain mukaan turisteilla pitäisi olla porttikielto coffee shoppeihin Hollannissa. Käydäänpäs kokeilemassa, miten meidän käy. Hello. Very well. Hi. How are you doing? Very well. I'm a tourist. I'd like to buy some weed. Is it possible? Of course it's possible. But what about legislation? Didn't it change? They didn't go through the laws. They skipped it. They saw it wasn't a good plan. So you would sell me anything I would like? Everything what you like, up to 5 grams. Okay. Nythän on tilanne niin, että en käytä huumeita ja en tietenkään niitä myöskään osta. Mutta moni muu ostaa. Tutkimusten mukaan vähintään joka kolmas turisti piipahtaa Amsterdamin reissulla polttamassa jointin, mikä tekee noin 1,5 miljoonaa vierailua vuosittain. Hollannin kolmessa eteläisimmässä maakunnassa asetettiin viime vuonna ulkomaalaisille pössyttelijöille porttikielto kofesoppeihin. So if there are not much trouble on the streets, the mayor can allow people from abroad to go in the coffee shop. But here in Maastricht, the trouble on the streets are big. The mayor is controlling very strongly that people from abroad are not going to come in the coffee shop anymore. Vuodenvaihteessa lain piti ulottua koko maahan, mutta kuinkas kävikään? Hallitus jätti asiassa viimeisen sanan kuntapäättäjille. Ne kun vastaavat siitä, että coffee shopit noudattavat sääntöjä. Hollannin noin 650 laillisesta mietojen huumeiden käyttöpaikasta toivotetaan turistit tervetulleeksi reilusti yli puolessa. Useimmat näistä sijaitsevat juuri isoimmissa kaupungeissa, joissa turistien jättämistä euroista ei haluta luopua. Vaikka coffee shopit saavat myydä asiakkaalle laillisesti alle 5 grammaa kannabistuotetta, Hollanti ei silti ole tehnyt huumeista laillisia. Miksi tällaiseen järjestelmään on päädytty? For soft and hard drugs, they want to have it separate. And that's why they, through coffee shops, they created that separate market. I can't see why somebody living in Germany or Belgium can't profit from that situation. Näin sanoo maastrichtiläinen mietojen huumeiden kauppias Henk Peelen, jonka kollega Mark Jonsemans käy kaupunkia vastaan oikeutta siitä, että coffee shoppien ovet pitäisi avata myös naapurimaiden asiakkaille. Perusteena ovat direktiivit, joiden edessä kaikkien EU-kansalaisten pitäisi olla yhdenvertaisia. Kaupungin edustaja ei myönnä, että rajoitusten tarkoituksena olisi sulkea huumeiden myyntipaikat. No, absolutely not. We want to go back to the first idea about the coffee shop, to have small coffee shop meant for people living in the area of the coffee shop to buy their soft drugs from high quality. That was the idea in the early 70s of last century. This year we have 14 coffee shops in Maastricht and we are using what we call the weed pass. So you are allowed to go in the coffee shop when you are living in Maastricht or living in Holland. And you are not allowed to go into the coffee shop when you are coming from abroad. It is a totally, utterly crazy policy at the moment and nobody knows where this is going to, where this is heading to, where it's ending. Seattle-nimisen yhdysvaltalaiskaupungin entinen poliisipäällikkö ennusti Poliisi TV:lle näin 2 vuotta sitten. I would say it's a safe bet that in 2012 marijuana will be legalized in California. It's also being considered in Colorado, Washington, Oregon,
New Mexico, I believe. Kannabiksen laillistamisaalto lähti viime vuoden lopulla nimenomaan länsirannikolta, ei Kaliforniasta, vaan Washingtonin osavaltiosta, ja Colorado seurasi pian perässä. Kyse on pienten marihuonamäärien yksityiskäytön sallimisesta. Nähtäväksi jää, onko huumelakien lieventämisellä heijastuksia Atlantin tälle puolelle.